Tervetuloa. Säännöt ovat selvillä. Hänmän, haluatko sketsihaamoksi? Kulli, haluan hahmoseksi. Vuoden sketsi. Sanna, haluatko sinä vuoden sketsihaamoksi? No se nyt väliä. Hyvä. Mennään ensimmäiseen kysymykseen. Minkälaisen lopun Sui Hing, eli toisen kauden Kaunotar, halusi? Tragic ending, happy ending, never ending, fast ending. Mitä tehdään? No, tää on helppoa kuin villasarvi eli kuin liha. Me ringutetaan Sui Hingille. Eli käytätte oljenkorren ja soitetaan Sui Hingille. Meillä on yhteys Sui Hingille. Halo? Kuka vastaa? Anteeksi, taisi tulla väärä numero. Sulberi siellä. Yritetään uudestaan. Nyt pitäisi olla yhteys Sui Hingille. Kuka vastaa? Halo? Halo, onko Sui Hing? Aljakainen! Ole hiljaa. Ei ole ketään suikkaria täällä nyt. Täällä on kaksi ystävää, jotka tarvitsevat apua. Teidän yhteinen aikanne alkaa nyt. No, hätää harjakainen, se on Hänmän. Kuimoise finaalin Sui Hing vingus ja perässä on iso kusimerk. Tragic ending, happy ending, never ending, fast ending. Just siellä on vissiin joku mun työmiehistä, kun puhuu niin huonosti suomea. Riippuu siitä paljon sulla on budjetti, että jos se menee firman piikkiin, ne on kyllä eri hintaisia. No, mikä näistä endeistä on suositui? Mikä se? Onko se happy endingin vai mitä sanat Sui Hingin? Aljakainen, when you pay me! Nyt Ninna nonna pää kiinni siinä. Niin, eli puhelu katkesi. Sanna, oletko valmis vastaamaan? Vaihtoehdot ovat tragic ending, happy... No kai mä en ne vaihtoehdot tiedä. Mutta Sanna, siellä puhelussa oli vihje. No kai mä en nyt sen vihjeen kuulin, mä en mikään kuuraa. Sanna, tää peli ei nyt etene. No se nyt varmaan musta kiinni jo. Sanna, B kiinni. B kiinni. Juu, B kiinni. Eli B kiinni, happy ending. Vastaus on lukittu ja koneen mukaan se on oikein. Hyvä Röntä saimme, hyvä! Tutta teesi. Mennään seuraavaan kysymykseen. Kysymys kuuluu, raisiolainen nuori nainen nimeltä Raisa Reikänaama. Mitä Raisa Reikänaama kielsi tekemästä? Tämä liittyy Putouksen ensimmäiseen kauteen ja vaihtoehdot ovat älä käy kohottelee, älä käy ehostelee, älä käy elostelee, älä käy ehottelee. Sanna, mitäköhän Raisa kielsi tekemästä? No mitä sä nyt vihjailet siinä? Tämä ei ollut vihje, että jos vihjeen halu pitäisi kilauttaa hahmolle. No kai mä nyt ne säännöt tiedä, just ne käytiin läpi. Hei, mä teetäsin. No, Me ringutetaan Maria Turnille. Se elliteetää juorosta kaiken. eli ensimmäisen putouskauden voittajahahmo Marja Tyrni. Meillä pitäisi olla yhteys. Pallivahassa Tyrni puhelimessa. Hei Marja! Oi, pikkujaska soittelee. Kiva kuulla sinun ääntä. Tartutko? Nyt en saanut lopusta ihan selvää, mutta meillä on täällä haluatko vuoden sketsihahmoksi ja meillä on täällä kaksi ystävää, joilla on ongelma. Oi, kuka se on sinun toinen ongelmakaveri alkoholin suhteen? On Hirvilampi. Siitä voit lehdistä varmaan löytyy tieto tästä asiasta. Mutta teidän yhteinen aikanne alkaa nyt. No hättää Maria, se on Hänmä. Mitä Raisa Kololärvi kielsi puuhaamasta? Onko mitään tippiä? Ei päässyt tyttö elostelemaan, kun olisi pitänyt mennä ehostelemaan. Vähämielinen tyttö oli, eikä viittynyt Jaskakaan käydä kohottelemaan, vaikka rupes Raisa ehottelemaan. Nyt on aikaa niin runosuoli rupes vaan pulppuamaan täällä. Suppakieks! Jaha, puhelu loppui. Saitko Sanna kiinni tästä? No mitä mä en mistään saanut kiinni, sinne varmaan musta kiinni, mikä se on. Niin, no mutta yksi korsi on vielä käyttämättä. Mitä tehdään? Mitä me teemme? Kyllä me ringutetaan suoraan Raisaa Kololärvelle. Soitetaan suoraan Raisa Reikänaamalle. Selvä, katsotaan saammeko yhteyden Raisioon. Jaakko, Raisa, hei. Jaakko täällä. tiedän kun katson sua telkkarista, Jaakko. Onko vaikeaa? Raisa, meillä on täällä haluatko sketsihaamoksi visailu. Jaakko, kosketan sun naamaa ja suutelen. Raisa, meillä on täällä ongelma.
Halo? Puhelu katkesi. Saitko Sanna kiinni tästä? Olisiko se A, B, C vai D? No älä sen yhtään käy ehotteleen siinä. Eli älä käy ehottelee. Nyt mä putosin karrut. Vaihtoehto D ja se on lukittu ja se on koneen mukaan oikein. Hyvä Rannasaipe, hyvä Rannasaipe. Rannasaipe tees. No kai mä en nyt sen tiesi. Ja seuraavana menemme viime kauteen ja lihamestarin tyttäreen. Mikä oli Pia Potkan hokema? Mitä laitetaan, ketä laitetaan, missä laitetaan, milloin laitetaan? Jaha, Sanna Raipe käyttää siellä oljenkorin ja kilauttaa hahmolle. No mitä mä en mitään kortta käytä, kai mä nyt omalla puhelimella saan soittaa. Mutta pakko kysyä, kenelle soitat. No Kauppisen Järille. No moro, sä saanut varmaan katsoa tätä, niin mikä se on? Noniin, moro. No, No se nyt mitään tiennyt. missä se oli? Ja niin kuka? Kauppisen Jari. Ja niin Jari vai se oli Maijasen pölyssä? No missäs ne oli? No mä en nyt sitä kysynyt. Mutta Sanna tässä saa soittaa vaan sketsihahmolle. No kai mä en nyt sen tiedä. Ja soitit sitten Kauppisen Jarille. Näin. No mutta, mennään tähän kysymykseen. Mikä oli Pia Potkan hokema? Mulla ei ole kyllä hitustakaan aavistusta, mutta Rannasaipe, mitä me laitetaan? No sama se nyt mulle on, mitä laitetaan. Mitä laitetaan? Eli vaihtoehto A. Ja vastaus on lukittu ja vastaus on oikein. Oi, hyvä. Onneksi olkoon. Kiitos Hänmän. Kiitos Sanna Raipe. Näin ovat kaikki hahmot osoittaneet perinnetietämystään. Katkon loppuun asti on mahdollisuus äänestää suosikkia. Lähetyksen lopuksi sanomme jäähyväiset yhdelle rakastettavalle hahmolle. Nähdään katkon jälkeen. Muistakaa soittaa.